Eikö ookin? Tässä on mun... Min. Tänään me meikataan tälleen pianisti. Otetaan vähän tämmöistä hienoa litkua tämmöistä. Jag bara frågar. Sitten meikataan vähän itteemme. Ska ta mer? Alltså det kommer om det vill ha. Vähän tukkaa. Sitten mitä tää? Eiku otetaan baby. Jag bara står här. Sitten Gissa för vad det där är om det står babylift. Det var det här. hienosti glitteriä. Otetaan vähän tukkaa tälle. Sitten mitäköhän tää? Eikö se oo ihan perus? Det är för håret. Tää on vähän tämmöstä kakkaa. Här med stylisten. Oi! Okej, jag det där sminkar dig. Okei, nyt meikataan vähän mua. Eikö se ookin kivaa, hauskaa? Det här måste bort. Mun kaverit puhuu ruotsia. Tää puhuu suomea, eiks niin? Niin. Joo, puhuu suomea tässä videossa. Mikä tää? Ei se oo tollanen. Se on Ilgon skuggani. Det så. Jag måste. Nyt mut meikataan. Ei se mitään. Jo, man brukar sitta så här. Nej, inte den här ljusrött. Näkyykö muutosta? Det är svarta. Jee. Det var... Yeah. Jag sätter. Tää on se kaiken ajan. Nej. Nyt on hyvin meikattu. Hei, sun pitää olla siinä. Ja me voidaan peittää se mun hiuksilla, hienolla hiuksilla. Sä syösit sitä silmää. Eikö tuo? Kynä. Löydettiin kynä. Kirjoitetaan nimi. Hei, nyt on hieno meikkaus. Det där kostar. Jonas, se laitetaan tänne. Mut ei. Nyt. Ögonen fast. Nej. Jag har sett nu ordentligt. Hur fan är det ens fint? Mihin sätter det här bitri? Va? Mistä det här bättre? Nej. Mitä? Ei. Nu kommer stylisten. No niin, lopetetaan tää video tähän. Vänta. Du behöver. Me tarvitaan vielä yksi juttu. Ja tän. Tän idioottivideo, niin sen nimi on TIIUBY. Sitten semmonen väli, sitten Krö. KÖR. Ei kör. Krö. No vaikka se. KRÖ. No KRÖ. No moikka. Vänta. Älä sano. Mitä sä Vänta. teit? Mitä sä teit mun Yhtä hieno kuin aina. Nyt lopetetaan tää video. Moi moi! Kaikki sanakaan.